Kato, se oli terve. Mitä Brutus tänne soittelee? Kerropa. Halo? No halo. Halo? Halo. No mitä? Mitä tässä? Pulkkinen? Niin. Miten sä vastasit Helenan puhelimeen? Siis mulla on nyt todella tärkeää ja kiireellistä asiaa Helenalle. Mutta Helena, jota sulta puheluita enää vastaan tässä vaiheessa. Ne tulee tähän minun koneeseen soiton siirtona, niin kuin sanotaan. Kyllä, kato, silloin sydänsuruja sun kanssa, Sauli. Se itkeskeli ja voihki, niin se tuli meille. Mä joudun elvyttämään sitä monen kertaan, kuten Elsa aikoinaan. Elvyttämään? Kyllä, mutta tällä kertaa edestä ja takaa. Me oltiinko Meri Tursas, Kampa, Simpukka ja Osteri samassa liemessä. Se oli ihanaa. Siis mitä? Näin on, kato, siitä ei olisi ottanut selvää paini tuomarikaan kumpi on kumpi. Mutta älä välitä, Sauli, mä videoin sen homman. Nyt menet kotiin ja kattelet läpi ja teet muistiinpanoja. Helenakin siinä pikkusen piristyi ja sai sanottua, että sua, Sauli, ei tänä päivänä tahdo kiinnostaa mikään muu kuin pizzan paistaminen, matopeli ja pitkä veto pienin panoksin. Pulkkinen perkele, nyt kuuntelet, mä en voi soittaa kuin tän yhden puhelun. Mä oon poliisiasemalla, mut on pidätetty. No hyvä, Sauli, onko sä tehnyt jonkun kepposen sun työnantajalles vai? No en todellakaan. Tää on nyt paljon vakavampaa. Mua epäillään, että mä olen Stasin agentti. No onpa pikkusen kaukaa haettu. Eihän Stasin agenttuurista saa juuri mitään tänä päivänä. Niin, mutta ne löysi mun Mersusta DDR-läisiä steroideja. Mä luulen, että poliisit on pikkusen vedättänyt sua, Sauli, tässä asiassa. Se on Mähönen taas soittanut sinitäkit paikalle, aina se kyttää meitä. Anabolisia asteroideja vai? Niin, sit kiellettyjä hormoneja, hei. Eikö ne ollut tyhjiä kaikki ne ambulit siellä? Oli, mutta... No hyvä, kato, mä säikähdin, että jos kuuri olisi jäänyt kesken, niin koko meidän tieteellinen koe olisi täysin tärviöllä. Mikä tieteellinen koe? No se, missä sä olet mies mukana. Me ollaan Koposen kanssa syötetty sulle 6 millilitraa anabolisia asteroideja 3 kuukauden ajan saunaolusien yhteydessä. Siis, te olette syöttänyt mulle salaa anabolisia steroideja vai? Kyllä, tämä on totuus. I confess. Minä tunnustan. Sä olit todistamassa tänä päivänä, että darwinismi on totta myöskin toisinpäin. Ja matkaat kohta 4 miljoonaa vuotta taaksepäin ihmisestä apinaksi. Koponen kirjoittaa susta tieteellisen teoksen Lajien kehitys 2. Katoppa kämmenselkiä, onko nöyhtä alkanut kasvaa yhtään pidemmäksi siellä? No ei oo kasvanut, mutta mua kyllä huimaa aika tavalla. No hyvä, Sauli, sitten odotellaan hetki, niin mä kerron, miten me tähän päädyttiin. Tässä mennä yönä herra Koponen tuli meille ja sanoi, että hän on nähnyt karmivan painajaisen, jossa hän oli muuttunut korillaksi. Koponen oli hyvin otettu tästä unikuvasta ja tahtoi toteuttaa tämän näyn. Mä sanoin, että eikö tule pikkusen liian läheltä haettu, nimittäin kun Koponen syntyi, niin kätilökin sanoi, annetaanko tälle herralle SOS-tunnus vai korvamerkki. No siinä mietittiin sitten hetken, kuka tarvii apinahoitoa enemmän kuin me. Ja kun Helena pyyhkäsi mun kainalon alta sisälle meille, niin vastausta ei tarvinnut Sauli kaukaa hakea. No eipä tietenkään. Kyllä, näin on, kato. Sä pääset tieteen historiaan. Nyt menet ja naulaat sun sandaalit tonne kirkon oveen teesiksi ja sanot, että näitä ei enää tarvita. Herra Jumala! Niin. Mun poskipää tuntuu ihan karvasilta ja ryhti on ihan kumara. No hyvä, Sauli. Roiku vaikka kaakeleissa sen aikaan, niin me vedetään Koposen kanssa rankkurin haalarit päälle ja tullaan hakemaan sut pois sieltä. Viedään sut sitten Turun koe-eläinlaitokselle tuuraamaan erästä kipeätä rottaa. Mitä? Ei Turun koe-eläinlaitokselle? Kyllä, kato, Turussa tienataan hieman matkarahoja ja sitten lennätetään sut Galapagossaarille ja päästetään vapaaksi. Halo. Galapagossaarille vapaaksi? Niin, laitetaan sulle vaan, kato, sellainen radiopanta kaulaan ja vastaanottimesta zoomaillaan, mitä se Sauli sillä Galapagossaarilla oikein touhuilee. Meneekö se heti luolastoon ja alkaa piirrellä myskihärän kuvia seinämiin? Onko se niin kehittynyt veitikkä jo siinä vaiheessa? Voi perkele! No niin, älä häslää siellä se enempää, vaan kerropa, olisiko sulla heittää 70 tässä vaiheessa elämässä mahdollisesti? No ei ole. Paha. Kato, pitäis vaan ostaa sellainen merikartta, että osataan pudottaa sut oikealle saarelle. Nimittäin ilman karttaa voidaan pudottaa sut vahingossa vaikka hololle. Ja Koposen sanoin, se on melkoinen molosaareksi. Pulkkinen, hei, nyt ei perkele. No niin, se on menoksena Andy Lennox. Huomenna käymme matkaan kuin Itämaan tietäjät, kun saadaan kone alle. Me pyyhkästään sillä samalla koneella sitten Koposen kanssa Copacobanalle, ottaan Cabanaa baanalle. Pudotetaan sut vaan matkalla sinne Peyton Placelle vai Casablancalle vai mikä se oli. No niin, holo, sano Bono, moro!